Perisille 1609 metriä, poissanumerot 2 Global Option ja 9 Rocking Love. Lopp 4, 65 spelets första avdelning, linjelopp för varmblodiga hästar 1609 meter, strugna nummer 2 Global Option och 9 Rocking Love. Starttiin runsaat 100 metriä. Tasainen kiihdytys 1 Amaretto Scoop sisäradan alta puolustaa johtopaikan. 3 B Spontaneous hakee paikan sen takaa. 4 Remote Control toista rataa ensimmäisenä ja lähtee haastamaan ensimmäisessä karteessa johtohevosta. Ja vauhdilla mennään tämän. Vermossa hyviä vauhteja pidetty ensimmäisessä lähdössä laukkanumerolle 3 B Spontaneous. Näin 4 Remote Control pääsee poikkaamaan johtavan kantaan. 5 Dixie Exclusive kolmas sisällä sen tuntumassa 7 Moonlight Cloud. Hylätty 3 B Spontaneous, pitkä laukka. Hylätty 3 B Spontaneous ja Olli Koivunen. Etusuoraan tullaan ja avauspuolikassa lähdön selkeän suosikin numeron 1 Amaretto Scoop tahtiin 13,0 kierros on matkaa maaliin 7 Moonlight Cloudon johtavan rinnalla. 8 Sylvide V, kolmas suosikki on toisessa ulkona, 5 Dixie Exclusive puolestaan kolmas ulkona. Sitten sisäralla 4 Remote Control seuraava johtavaa, 6 Wishing Poion ja nyt parikymmentä metriä pääjoukosta. Tallikarteesta on 800 metriä matkaa maaliin ja suosinkin tahtiin mennään. 1 Amaretto Scoop jatkaa kärjessä 7 Moonlight Cloudon rinnalla. 4 Remote Control seuraa johtava 8 Sylvide V toisessa ulkona. Ja viimeistä kertaa mennään takasuoraan. 1000 metrin väliajaksi saadaan 13,5 tasasta. Menty lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 1 Amaretto Scoop pitää tilannetta hallinnassaan 7 Moonlight Cloudon rinnalla. 4 Remote Control seuraa johtavaa 8 Sylvide V toisessa ulkona. 5 Dixie Exclusive 13 rataa pitkin ja vauhti on hyvä, kun on matkaa maalin runsaata 300 metriä. 1 Amaretto Scoop pitää tilannetta hallinnassaan. Se puolittaa sen rinnalla 7 Moonlight Cloud johtama takana vailla kirittelään 4 Remote Control. 8 Sylvide V kiriin kolmannelle, kun kaadutaan loppuun. Suoralle. Ja loppusuoraan tullaan numero 1. Amaretto Scoop johtaessa se on johtanut juoksun jokaista metriä. Sen takana on 4 Remote Control ulkoa tykittää 8 Sylvide V. Tulee vahvasti aivan ulkorataa. 1 Amaretto Scoop, mutta ei mahda mitään ykköseksi kirii 8 Sylvide V. Viimeiset 500 metriä 12.0. Siistä Femmundrameter 12.0. Seuraavan lähdön 5 esittelyyn 10 minuuttia. Tiu minuuttar Tilde Villering, Lopfem. Sylvide V ja Tapio Perttunen avauskohteen voittoon. 13.5 oli kierroksen väliaika. Vaikka olitte vain toisessa parissa ulkona, niin onhan toi temppu tällaisille hevosille maililla varmaan aika hidas. No joo, no sanotaanko näin, että kyllähän siinä aika sopiva vauhti kuitenkin ehkä rata on kyllä tänään tosi hyvä, että ja toinen pari ulkona, että loppuksi tuossa tulikin hyvä juoksu, vaikka lähtörata oli tosi vaikea ja mä ennustinkin, että tässä, että varmaan juoksun kulussa tulee tosi vaikeaa, mutta menikin vähän toisinpäin, että sai loppuksi hyvän selän siihen aivan viimeiseen kurviin asti. Uskoitko kuitenkaan voittoon saakka keulassa niinkin hyvä hevonen kuin Amaretto Scoop? No en tietenkään en uskonut, kun Jyrkillä on tosi hyvä hevonen, että en missään nimessä, että täällä on nyt vähän tarttia, Jyrkillä tuli pieneltä tauolta, että se oli niin kuin pieni semmoinen toiveen kipinä, mutta en olisi uskonut etukäteen. Ikäluokka lähdet takana Sylvide V:llä ja usein 6-vuotiskausi voi näillä rahoilla olla tammalle varsinkin aika vaikea, mutta vielä mitä? Hurjassa iskussa hevonen. No kyllä se on, että tosi hienosti, että pystyy jatkamaan tällä lailla. Kuitenkin vielä ikää tulee ja joutunut juoksemaan tosi kovia ikäluokka lähtöjä 3-4-vuotiaana ja sitten vielä osittain 5-vuotiaanakin. Onneksi olkoon. Kiitos.
Lähdön 4. Vahvistettu voittaja on siis numero 8, Sylvi Devi. 13.2 voittoaika. Lähdön 4, Finlandia ajo, sunnuntaina 7. toukokuuta lähdön voittaja on numero 8, Sylvi Devi. Nea Interiors Oy Lahdesta on kasvattanut ja omistaa, ja Tapio Perttunen ohjasti ja valmentaa. 13.2 oli voittoaika, lämpimät onnittelut. Ja voittaja onnittelemassa Suomen Ratsastajaliitosta Fred Sundvall, Suomen Hippoksesta Suvi Louhelainen ja Hippoliksesta Anne Laitinen. Helsingin kaivopuisto siis täyttyy hevosista viikonlopun ajaksi toukokuun 20.–21. päivänä. Hevoset kaivarissa tapahtumassa nähdään 100 hevosta esittelemässä eri lajeja, ja kaivarissa juostaan myös Suomen ensimmäiset cityravit. Kaivari rakennetaan noin 250 metriä pitkä ravisuora, ja sillä järjestetään 8 hevosen uloslyöntiajo, jossa 2 hevosta kerrallaan ottaa mittaa toisistaan ja voittaja pääsee aina jatkoon. Lauantaina vauhdissa ovat lämminveriset ja sunnuntaina Suomen hevoset. Hevosten ilmoittautuminen alkaa huhtikuun lopussa ja ohjastajat cityraveihin kutsutaan